Arvoisa puhemies! En malttanut olla ottamatta vielä puheenvuoroa tähän edustaja Heinosen hyvään puheenvuoroon. Tässähän on, Heinonen viittasikin siihen, että poliisilla tuntuu olevan nyt pulaa hyvistä hakijoista, ja en kovin iloisena lukenut sitä uutista tänään mediasta, jossa todettiin, että nyt poliisi ryhtyy helpottamaan pääsyvaatimuksia. Itse näin sen hiukan huonona tapana lähteä ratkaisemaan asiaa siten, että helpotetaan pääsyvaatimuksia, jotta mahdollisimman moni pääsisi sisään. Nythän kysymys on ammateista, se on ihan sama poliisissa kuin pelastusalalla. Kysymys on ammateista, joissa voidaan joutua ääritilanteisiin, jossa oma ja kaverin henki on kiinni sinusta ja sinun fyysisestä kunnosta ja kykeneväisyydestä tehdä kaikki siihen työhön liittyvät tehtävät. Ja siltä osin toivoisin, että keskityttäisiin pikemminkin johonkin muuhun tapaan pyrkiä houkuttelemaan mahdollisimman paljon hyviä nuoria sinne opintoihin. Nimittäin olen myöskin seurannut tätä keskustelua, taikka seurannut sitä, että tällä hetkellä meillä käy peruskouluissa esimerkiksi tämmöisiä sateenkaarityöpajoja pitämässä muun muassa SETA, ja voisiko ajatella niin, että siellä kävisikin sitten vaikka pelastustoimi opastamassa, miten tehdään alkusammutusta, ja samalla pyrkiä markkinoimaan itseensä, että keinoja on varmasti monia, mutta en tohtisi nähdä kyllä sitä, että sitten kovasti ruvetaan näistä pääsyvaatimuksista ja soveltuvuuden arvioinnista joustamaan. Kävin itse, se ei ollut silloin poliisiammattikorkeakoulu, vaan poliisikoulu, ja sinä vuonna, kun itsekin hain, voi olla, että se oli syy, miksi pääsin sisään, mutta silloin sinä vuonna oli hakijoita itse asiassa varsin vähän, mutta sitten kuitenkaan siellä ei joustettu niistä pisterajoista, että tietty pisteraja tarvii olla, jotta voi päästä kouluun sisään. Ja mielestäni tällaisissa ammateissa, joissa vastataan omasta työparin, työkavereiden sekä kansalaisten turvallisuudesta ja ääritapauksessa jopa ihmisten elämästä, niin silloin näissä ammateissa on pidettävä kiinni kyllä soveltuvuudesta ja fyysisestä ominaisuuksista. Kiitos. Näin, ja edustaja Reijo. Kiitos, arvoisa herra puhemies. Tässä